kuin maisemasta näkyy, ollaan saavuttu Pohjanmaalle. Pohjanmaalla on aina tekemisen meininki. Tänään mennään käymään Isokyröllä, Kyrö Distillerillä. Meillä on heidän kanssa todella mielenkiintoinen yhteistuote. Siitä seuraavana lisää. Nyt kun saavutaan tänne Kyrö Distillerille, mä voin kertoa tästä uudesta tuotteesta sen verran, että se on rakennettu käymistynnyreiden puusta. Siitä tulee aika mielenkiintoista. Eiks näyttänyt hyvältä? Yhteistuote Kyrö Distillerin kanssa on tilattavissa lastusivuilta tästä päivästä lähtien, joten käy hakee sieltä omas. Mä käyn tutustumaan vähän tähän Isokyrön kylään ja katsotaan millästä täällä on. Sen jälkeen mä lähden Snoopikoiran kanssa Mulkkujärvelle. Siellä on luonnonsuojelualue, jos me ollaan yötä, ja te pääsette sinne mukaan. Käydään katsoa, mitä Mulkkujärveltä jää käteen. Niin, siinä on napuen taistelun muistomerkki. Komee. Tässä se nyt sitten on, The Lake of Mulkku. Ei tää mikään kauhean iso oo. Me jatketaan tästä. Täällä on yksi laavu ja sitten täällä on myös näköalatorni. Käydään katsoa, millaista näköalatornissa on. Ja sitten me mennään siihen laavuun läheisyyteen ja laitetaan teltta pystyyn. Kyllä, Mulkkujärven rannalle laitetaan teltta pystyyn. Saavuttiin tähän Mulkkujärven laavulle, pistettiin tulet ja kadottiin tuosta järvisuon
rannalta telttapaikka jo valmiiksi ja ruvetaan kohta laittaa telttaa. Tämä järvi itsessään on soiden ympäröimä, siksi täällä oli paljon joutsenien ja kurkien pesiä tossa. Varmasti täältä olisi hyvä kuvailla niin kuin lintuja, jos tänne haluaa tulla. Itsessään järvi nyt on tämmönen aika pohjalainen. Metsätaipaleet oli vähän semmosia risukkoisia ja näin, mutta oli siellä myös kivoja maisemia. Mä ajattelin, että täällä olisi ihan hirveästi hyttysiä, mutta täällä tuulee sen verran, että nyt ei tässä oikeastaan oo yhtään. Yleensäkin voi suositella, että työmatkoilla ottaa teltan mukaan ja käy jollain tämmöisellä. Tää on ihan luonnonsuojelualue, niin tänne voi tulla telttailemaan. Sitten jos on kansallispuistoja, niin niissäkin voi telttailla. Et mieluummin mä nyt tälleen nukunko esim. Hotelleissa tai muuta. Tää on jotenkin paljon rentouttavampaa. Siis näkee vähän eri paikkoja, koska en mä nyt Mulkkujärvelle varmaan muuten tulisi, ellei mä ois sitten tullut käymään tossa Isokyröllä. Työmatkoilla ehdottomasti telttamatkaa ja sitten kattelee paikat. Tämän paikan mä katsoin retkipaikkaohjelmasta. Ja tää löytyy sieltä. Siellä oli merkitty noi lintutornit ja kaikki muut. Tää laavu ja näin. Elikkä retkipaikkaohjelmasta. Ja retkipaikkakuorethan löytyy sit meidän sivuilta. Niin kuin löytyy nää tänään julkaistut Kyrö-kuoret kanssa. Tykkää Lastun kanavasta, koska kaikkien tykkääjien keske arvotaan Lastun tuotteita. Kaikki aiempien videoiden voittajat näkyy tämän videon biossa. Ja totta kai me kontaktoidaan myös, että palkinnot menee perille. Seuraavalla videolla me on tarkoitus mennä käymään Hossassa tai sitten jossain muualla kansallispuistossa. Jos sulla on ehdottaa jotain kansallispuistoa tai jotain muuta paikkaa, niin kerro se kommenteissa, niin mä otan sen vaikka seuraavaksi matkakohteeksi. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon ja käy tsekkaamassa lastutuotteet meidän sivuilta. Mutta ei muuta kuin seuraavaan videoon, ja se seuraava video tuleekin yllättävän pian. Ei muuta kuin näkemisiin.